Heippa! Olen taas lenkilläni täällä mäellä. Tässä kasvaa tämmöisiä paljon isoja korppitammia, mistä otetaan tuosta rungosta toi pintakerros ja tehdään viinipullon korkkeja. Niitä samoja korkkeja, mitä me varmaan aika monet vappuna boksauteltiin. Ja minusta ei olisi yhtään päivää, että olisi syytä korkata kuopua. Jos ei nyt kuitenkaan aloiteta sille linjalle. Täällä on mäkiä ja hyvin sininen taivas. Raikas itätuuli puhaltelee. Muuten on hyvin hiljasta. Tämä on semmoinen polku, missä prätkäpojat puristelee. Muuten on hyvin autio ja hiljasta. Olenpa löytänyt kuitenkin tänne kauaksi. Tämmöistä tänään. Heippa!